Perjantaina 9. päivä huhtikuuta 2010 järjestetään Fast Motorsin tiloissa Kouvolan stydeimmät bileet. Friday Night Party tulee taas. Tällä kertaa isompana, menevämpänä ja tyylikkäämpänä. Tarjolla aidot bileet, jonka lisämausteena on biljardia, konsolipelejä, sisäpaintballia ja esiintyjinä rap-artistit LC Nick ja Dani. Tapahtumaan on poikkeuksellisesti vapaa pääsy ja ikäraja on 13 vuotta. Kaiken tämän lisäksi voit osallistua Facebookissa arvontaan, jonka pääpalkintona on tunnin paintball-peli sinulle ja maksimissaan 19 kaverillesi. Pääpalkinnon arvo on 250 €. Tapahtuman järjestää Kouvolan nuorisovaltuusto yhteistyössä Kouvolan Sanomat ja Fast Motors.